Voi tätä hirvittävää nälkää. Tämä on järkyttävä häpeällinen katastrofi. Jääkaappi täynnä hyvää ja ravitsevaa sapuskaa, mutta mitään ei voi syödä. Ruotsalaiset on löytäneet tärkkelystä sisältävistä ruoka-aineista kiellettyjä aineita. Tutkimuksen mukaan tuo aine on akrylliamidi ja se on voimakkaasti syöpää aiheuttava. Sitä syntyy, kun ruoka kuumennetaan kovalla lämmöllä. Mutta minä korostan, että kyseessä on vasta epäily. Mutta tämä koko Suomea järkyttävä katastrofaalinen tieto kiellettyjä aineita sisältävistä ravintoaineista on aiheuttanut sen, että kaikki mitä jääkaapistani löytyy lähtee labraan. Ei tässä kärsi perunoita keitellä eikä näkkileipää pureksia. Muuten kärähtää. Sitä ei kannata yrittää edes salaa kotona. Vadanpojat seuraavat jokaista nimeltä mainitsematonta mies- ja naispuolista urheilualan tai sen saralla toimivaa henkilöä. Korostan, että on hirveä nälkä, kun ei tässä enää mitään uskalla syödä ja nälkä on aivan järkyttävä. Ja korostan sanaa järkyttävä. Niin ainoa keino on vetää kaljaa. Tietääkseni kalja ei vielä ole vadan kiellettyjä aineiden listalla. Rau. Kari-Pekka Kyrö. Tulipa mieleen, että Kari-Pekka Kyröllä on aivan varmasti perunoita jääkaapissa. Ja näkkileipää. Ja tortilloita. Ja ranskanleipää, ja ruisleipää, keksejä, muroja, pizzaa tai kalapuikkoja. Ne kaikki sisältävät kiellettyä ainetta, akrylliamidia. Jotain niistä löytyy Kari-Pekalta varmasti. Se Kyrö ei välitä kuitenkaan uusista tutkimustuloksista ja syö tälläkin hetkellä aivan varmasti kotonaan naama virneessä. Kun toisilla on samaan aikaan aivan katastrofaalisen järkyttävä nälkä. 10 päivää tässä on jo pärjätty pelkällä kaljalla. Ja tämä ei ole enää mitään amatöörien puhastelua. Rää!